Aurinkokunnassamme pyörii planeettojen lisäksi muitakin kappaleita, kuten asteroideja. Tässä esimerkiksi Bennu ja tuossa oudomman muotoinen 67P Churyumov-Gerasimenko. Nuo kuvat on otettu lähettämällä raketilla kamera-avaruuteen. Se on aika kallista puuhaa. Tässä puolestaan näkyy asteroidi nimeltä Rovaniemi. Sen muoto on selvitetty ihan maan päältä, kaukoputkella katsomalla. Mutta miten se on mahdollista? Tuollainen pieni avaruuskivihän näkyy parhaallakin optiikalla pelkkänä pisteenä. Salainen ase on käänteisten ongelmien matematiikka. Tässä tapauksessa valokäyräinversioksi kutsuttu temppu. Kun asteroidi pyörii, teleskoopissa näkyvän valopisteen kirkkaus vaihtelee. Merkitsemällä nuo kirkkaudet muistiin, saamme valokäyrän, johon kätkeytyy tietoa asteroidin muodosta. Ovela matematiikka saa muodon kaivettua esiin. Esimerkiksi aurinkokunnan ulkopuolelta vieraaksemme saapuneen Oumuamuan pitkulaisuus selvisi valokäyrästä. Tällä videolla tutustumme valokäyrän syntyyn ja siihen, mitä kaikkea se asteroidista kertoo. Asteroidien kautta voimme ymmärtää aurinkokunnan syntyä paremmin. Niin, ja jotkut niistä sisältävät ihan sikana kultaa ja platinaa, jotka voisimme kaikin mokomin hakea tänne maan päälle. Muista tilata Samun tiedekanava tuosta alta, niin kuulet tieteen ihmeistä selvällä suomen kielellä. Tilaamiseen et tarvitse omaa YouTube-kanavaa, vaan ihan Gmail-tili riittää. Ja nyt asiaan. Tähtitieteilijä katselee kaukoputkellaan asteroidia, joka tässä esimerkissä sattuu muistuttamaan tavallista paristoa. Huomaa, että valo tulee suoraan katsojan selän takaa. Jos teleskoopin suurennos olisi ylimaallisen hyvä, tuo taivaallinen paristo näkyisi kuvassa näin. Kaikki maapalloa kohti näkyvä pinta-ala on valkoista, koska valo tulee suoraan katsojan selän takaa ja koska pölyiden pinta heijastaa valoa tasaisesti joka suuntaan. Mutta asteroidit ovat todella kaukana ja siksi ne näkyvät parhaallakin kaukoputkella vain valopisteenä. Valopisteen kirkkaus tosin vaihtelee ja voimme merkitä sen muistiin valokäyräksi. Tämä valokäyrä kertoo asteroidin meihin päin näkyvän pinta-alan kullakin hetkellä. Tarkemmin sanottuna valokäyrä antaa suhteellisen pinta-alan vaihtelun pienimmästä suurimpaan. Ihan täsmällistä pinta-alaa on vaikea mitata valokäyrästä, koska siihen vaikuttaa asteroidin koon lisäksi sen etäisyys maasta ja pinnan heijastusominaisuudet, kuten väri. Katsotaan tämä suhteellisen pinta-alan asia läpi käyttämällä esimerkkinä kahta hiukan eri kokoista esinettä. Tällainen tavallinen AA-paristo on 14 milliä paksu ja 50 milliä pitkä. Tämän arpakuution sivun pituus puolestaan on 15 millimetriä. Jos mittaisimme kappaleiden pinta-aloja niiden todellisessa suhteessa, suurinkin arpakuution antama tulos jäisi runsaasti alle pariston sivukuvan pinta-alan. Piirrämmekin suhteellisen pinta-alakäyrän. Silloin kunkin kappaleen suurin pinta-ala tulee aina samaan kohtaan Y-akselin yläosaan. Kuvattavan kappaleen todellinen koko ei siis vaikuta valokäyrään, ainoastaan pinta-alan suhteellinen vaihtelu kohteen pyöriessä. Kokeillaan, oletko sinä luontainen valokäyrän tuntija. Tässä on kolme erilaista pähkinää leijumassa ilmassa ja pyörimässä. Jos ne olisivat asteroideja, ja jos meillä olisi ylimaallisen tarkka teleskooppi, näkisimme ne näin. Kyllähän ne vielä tästä kivasti erottaa toisistaan. Mutta käytännössä saisimme selville vain alla näkyvät valokäyrät,
koska oikeiden kaukoputkien tarkkuus on rajallinen. Osaatko päätellä, mikä käyrä kuuluu millekin pähkinälle? Ja muista, että kyseessä ovat suhteelliset pinta-alakäyrät, eli pähkinän koko ei vaikuta niihin. Laitan oikean vastauksen videon loppuun. Otetaan toinenkin valokäyräesimerkki. Oletetaan, että avaruudessa pyörii 3 tällaista asteroidia. Jaa, ai että epärealistisen muotoisia. No hei, mistä sen tietää? Kun siellä avaruudessa on 100 000 asteroideja, joista emme tiedä juuri mitään. Ehkä siellä on 2 tuollaista tanskalaisen designin helmeä seassa. No, joka tapauksessa. Tällaiset valokäyrät niistä tulisivat. Osaatko päätellä, mikä muoto kuuluu mihinkin valokäyrään? Tehtävä on ainakin minun mielestäni aivan mahdottoman vaikea. Laitan oikean vastauksen videon loppuun. Inversio-ongelmien, eli käänteisten ongelmien, matematiikka on kehitetty tulkitsemaan vajavaisia mittaustuloksia. Asteroidien valokäyräinversio on malliesimerkki sellaisista. Käänteinen pulma on siis tämä. Jos tiedämme pyörivän kappaleen meihin päin näkyvän pinta-alan kokonaisen kierroksen ajalta, voimmeko määrittää kappaleen muodon? Inversiomatematiikan mukaan emme voi, koska ongelmaan ei ole yksikäsitteistä vastausta. On nimittäin olemassa eri muotoisia kappaleita, joiden valokäyrät ovat prikulleen samat. Tämän sylinterikappaleen pohja on ympyrän muotoinen. Tämä toinen on puolestaan suunniteltu aivan erityisellä tavalla, jonka nyt esittelen seuraavaksi. Piirretään ympyrän kaari. Valitaan siltä piste ja käytetään sitä toisen saman säteisen ympyrän keskipisteenä. Piirretään 3. ympyrä, jonka keskipiste on 2 ensimmäisen kaaren leikkauspiste. Näin syntyy muoto, jonka leveys on kaikista suunnista mitattuna sama. Sitä kutsutaan Relon kolmioksi. Asian voi havainnollistaa käyttämällä näitä asteroidimalleja pyörinä. Huomaatteko, miten kummankaan korkeus ei vaihtele lainkaan? Jos nämä 2 kappaletta olisivat kaukaisia asteroideja ja pyörisivät näin, emme erottaisi niitä toisistaan valokäyrän avulla. Kumpikin niistä antaa täysin muuttumattoman valokäyrän, koska sinne kaukoputkeen päin näkyy jatkuvasti sama pinta-ala. Valokäyrän inversio-ongelma on siis epäyksikäsitteinen, eikä sitä voi ratkaista. Onko tämä asteroidien muodonmäärityksen tarun loppu? No, ei suinkaan, koska mehän voimme kerätä enemmän tietoa. Kun maa ja asteroidi kiertävät aurinkoa, valo osuu asteroidin välillä muustakin suunnasta kuin katsojan selän takaa. Äskeinen vastaesimerkkikin lakkaa toimimasta, kun valo tulee viistosta. Lisätieto paljastaa näiden kappaleiden muotojen eron. Relon kolmion valaistu osa ei enää pysykään pinta-alaltaan samana kappaleen pyöriessä, kun valo tulee viistosta. Pyöreä asteroidi puolestaan tuottaa viistossakin valaistuksessa täysin tasaisen valokäyrän. Niinpä erotamme Relon kolmion ja ympyrän toisistaan viistojen valokäyrien perusteella. Varsinainen inversio-ongelma ei toki ole pelkästään erilaisten asteroidien valokäyrien huomaaminen erilaisiksi, vaan se, että eri suunnista kerätyistä valokäyristä pitäisi selvittää asteroidin tuntematon muoto, olipa se mikä hyvänsä. Tähän pulmaan inversiomatematiikalla onkin tarjota ratkaisuja. Jos meillä on samasta asteroidista useita valokäyriä, niin että valon suunta ja katseen suunta vaihtelevat riittävästi, muoto saadaan likimäärin selville.
Esimerkiksi asteroidista 1620 Geographos on tarjolla 9 valokäyrää erilaisilla katseen ja valon suunnan yhdistelmillä. Niiden perusteella inversiomatematiikka tuottaa tällaisen kolmiulotteisen mallin. Löydät Geographoksen, Rovaniemen ja satoja muita asteroidimalleja valokäyrineen Mikko Kaasalaisen ja Josef Durecin tekemältä Damit-nimiseltä verkkosivulta. Siellä on myös avoimet inversiokoodit. Laitan linkin tuohon alle selostukseen, niin voit mennä tutustumaan Damit-sivustoon. Mikon ja Josefin inversiomenetelmä etsii parhaan mahdollisen kuperan muodon, joka vastaa mitattuja valokäyriä. Se ei kovin hyvin pysty rekonstruoimaan sellaisia isoja kuoppia ja kapeikkoja, joita on esimerkiksi 67P Churyumov-Gerasimenkossa ja kylpyankka-asteroidissa. Asteroidien muodon määrityksen inversio-ongelmassa on vielä avoimia kysymyksiä, vaikka paljon on ratkaistukin. Laitan tuohon alle videon selostukseen viittaustiedot tärkeisiin tieteellisiin artikkeleisiin aiheesta. Yksi niistä on erityisen huikea. Nimittäin Kaasalaisen, Durecin ja kumppanien vuonna 2007 julkaisema Nature-lehden juttu. He osoittivat, että auringon valon kantama energia voi muuttaa asteroidien pyörimisnopeutta tai kääntää niiden pyörimisakselia. Painovoima ei siis ole ainoa taivaankappalten liikkeitä säätelevä asia. Tämä oli sen verran kuuma tiedeuutinen aikanaan, että myös New York Times raportoi sen. Omistan tämän videon hienon tutkijan ja mahtavan työkaverin Mikko Kaasalaisen muistolle.